Moi taas täältä raikkaasta smoothie-tuunauskeittiöstä. Nyt tehdään vielä tämmönen detox smoothie miksi tuunaus ja käytetään totta kai tätä loistavaa miksiä. Täällä on siis ihania raaka-aineita. On koivun lehteäkin, nokkosta, spiruliinaa, minttua, basilikaa. Siis aikamoinen jono hyviä juttuja, jotka todellakin saa sen aineenvaihdunnan liikkeelle. Eiköhän aleta hommiin. Laitetaan 1,5 desiä jäitä vanhaan tapaan. Noin. Ja sitten tää onkin tosi helppo kuule. Tässä ei kauan kestä kun tän tekee. Eli mä laitan tänne desin kookosmaitoa. Noin. Ja sitten ananaksen mehua. Semmonen 3/4 desiä. Noin. Ja sitten kuule vaan detox smoothie miksi. Näin helppoa. Mutta todellakin just toi kookos, ananas ja tämä loistava detox smoothie mix. Taivaallinen yhdistelmä. Nyt ei muuta kuin kone päälle. Ja smoothie onkin valmis. Nyt ei muuta kuin taas kaadetaan lasiin. Ja tämähän on siis oikeasti aivan loistava tapa, kun tiedän, että meillä kaikilla on aina vähän kiirettä, niin ei välttämättä tule niitä hedelmiä ja vihanneksia syötyä niin paljon kuin pitäisi. Pitäisi siis syödä se 0,5 kiloa vihanneksia, niin tämähän on ihan loistava sellainen, joka edesauttaa, että nopeasti saa niitä lehtivihreitä vihanneksia ja sitten myös hedelmiä samassa. Tehdään niin, että koristellaan tää smoothie. Hieman ananasta tuohon sivuun. Sitten voisi ehkä laittaa romain-salaattia. Oi. Onkin nyt on tosi kauniita tämmöisiä vihreitä vähän tuohon sivuun, niin oi. Näyttää kyllä taas niin hyvältä. Tää on ehkä ihan mun suosikkituunauksesta. Tää on niin helppo ja tää on semmonen, mitä mä melkein joka päivä kyllä sijamailen. Miten voi ollakin niin hyvää ja terveellistä? Se on kaikki tässä näin. Nyt ihmeessä kokeilemaan.